Ja nyt on jännittävä hetki tästä illasta. Naisten vapaa-ohjelman kilpailu on saapunut siihen pisteeseen, että enää yksi luistelija on luistelematta, kun Suomen Nella Pelkonen on tällä hetkellä sijalla 3. Eli suomalaisittainkin saamme nyt jännittää mitalisijoista. Jelim Kim on Etelä-Korean edustaja, 20-vuotias luistelija. Luisteli täydellisen lyhytohjelman. Johtaa kilpailua pisteen 70 ja 20. Nyt sitten vapaa-ohjelmaan ja musiikkia tullaan kuulemaan muun muassa Carl Hugolta Tournament-kappale. Ai, pipariksi menee tuo yhdistelmä. Valitettavasti jälkimmäinen hyppy, kolmois Lutz, on vauhdikas, mutta kolmois tulppi jää kesken. Kolmois ritti on kaunis. Varsin pitkällä valmistautumisella Jelim Kim ponnahtaa kolmos flipin. Jälleen kuin tuollaisen varmistuksen ennen ponnistusta hän ottaa hienoisen pitkän valmistautumisen tuohon ja kolmos salkko. Flip. Siihen olisi tarvittu yhdistelmä perään, sen vuoksi tuossa tulospalkissa lukee rep, koska hänellä yksi flip oli jo. Ja sitten kolmois Lutz. Jälkeen vielä ohjelmaan viimeinen piruetti, joka on jalan vaihdolla ja kaikilla asennon vaihdolla tehtävä piruetti. Ja nyt äkkiä stop, ettei mene yliajalle.
Siitä tulee nimittäin pisteen vähennys muuten. Jelim Kim ja erinomainen valinta tämä Genevieve Leclercin versio tutusta laulusta Je suis malade. Ja sitten sinne väliin jotain ihan muuta tätä Carl Yvon tuota säveliä. Mielenkiintoinen musiikillinen kooste ja minusta onnistunut koreografia vielä Raakille alkukaudesta selvästi. Tämä vaatii nyt kypsymistä, koska siis Jelim Kim hän on viime vuoden Final Dance-trofin voittaja. On kakkonen ollut 4 maanosan mestaruuskisoissa, 9 olympialaisissa, eli ihan maailman valioluokan luistelija. Vielä ei tämä esitys ihan kohdannut tuota musiikkia, mutta mielenkiinnolla odotan, mitä kausi tuo tullessaan, kun tämä kehittyy. Ehdottomasti. Ja haluan nostaa koreografi David Wilsonin nimen. Hän on siis koreografioinut tämän vapaa-ohjelman. David Wilsonia ei enää hirveästi tätä nimeä nyt ole nähty tässä. On Rijon ja Adam Solian kultavuodet, mutta David Wilson on sanotaan menneiden vuosien kyllä aivan huippukoreografi. Ja hän on edelleen täällä asianmaissa tehnyt näitä harvoja ja valittuja. Ja heillä on selkeästi Jelim Kimin kanssa tämmöinen hyvä yhteistyö. Mutta Jelim Kim teki viime kaudella todella raskaan kauden. Hän on itse puhunut siitä, että kilpaili erittäin paljon ja oli sitten jo maailmanmestaruuskilpailussa aika väsynyt ja siellä tekikin epäonnistuneen kilpailun. Ja nyt puhui lyhytohjelman jälkeen siitä, että hän on tosi iloinen, oli todella hyvässä vedossa lyhytohjelmassa, mutta ei selkeästi ole vielä hakenut sitä huippukuntoa tähän alkukauteen. Hän haluaa nyt olla paremmin valmistautunut tähän kautta. Ehkä se näkyy nyt tässä vapaa-ohjelmassa, että vielä ei ehkä ihan vapaa-ohjelmakunto riittänyt, nimittäin aika paljon epäonnistumisia sattui tähän. Mutta hyvä aloittaa kuitenkin tässä lokakuun alkupuolella. Jos ajatellaan maailmanmestaruuskisoihin on aikaa muutamia kuukausia, maaliskuun puolivälissä suurin piirtein, niin on hyvä vetää näitä yleisön edessä näitä ohjelmia kokonaisena läpi, ja se vaatii nimenomaan sitä rutiinia juuri, että sitten voidaan maailmanmestaruus siellä onnistua. Jelim Kim oli lyhytohjelman jälkeen ihan omilla lukemillaan yli 70, siis ainoana naisluistelijana tämän vuoden Finlandia Trophyssa. Ja tällä hetkellä johdossa olevaa japanilaista Rinka Watanabea edellä. 7,5 pistettä noin pyöreästi, eli tuo etumatka pitänee, näin ennustaisin. Vapaa-ohjelman pisteet 117,71. Hän on vasta kolmas vapaa-ohjelmassa, mutta kuten mainittua etumatkaa sen verran, juuri näin 187,91 ja näin Jelinkin uusi viime vuoden Finlandia Trophyn naisten kisan voiton. Ottaa jälleen ykköstilan, mutta katsokaa tätä. Nella Pelkonen neljäs. Upeaa. Suomalaisittain erittäin hieno vapaa-ohjelmapäivä. Vapaa-ohjelmakilpailu, näin Finlandia Trophy SK 2023 kilpailut ovat...